Moi ja tervetuloa Cocktailin pariin. Tänään meidän kuinkassa tehdään drinkki nimeltä Kettusson. Alkuperäinen drinkki on siis Addison, löytyy ainakin Difforts Guidelta ja Cocktail Suite Lele oli tehnyt kivan kuvan. Mä ajattelin, että vielä astetta pidemmälle tehdään tämmönen paikallinen twisti. Kautta vähän, mitä tähän tulee ja sitten mikä tää muutos tässä. Eli ginipohjainen juomani, käytämme giniä. Mä käytän nyt Tanqueray 47.3, mutta ihan lähtökohtaisesti halusin nyt käyttää sitä puhdaspiirteistä katajaista giniä. En sellaisen, missä on nyt kauheasti niin semmoisia erikoisia makuja. Ja sitten Kettussoni, eli Kettu, eli Bramian valmistaja pihlajanmarja likööriä. Löytyy ihan Alkon vakiovalikoimasta. Todellakin siis alkuperäiseen tulee maketa vermuttia, niin en nyt availe. Katsotaan, miten tässä käy. Tämä on kuitenkin kaksi raakaa, että ne vois toimia hyvin. Sitten mulla on Luxardo kirsikka, niin koristellaan vielä semmoisella. Mutta todellakin joo, lopetas hei tekemään. Tämä on erittäin helppo tehdä. Yksi osa on molempia. Mä käytän nyt 4 senttiä. Eikä 4 senttiä giniä. Addison itsessään on, no giniä ja vermuttia, niin sehän on todella märkä marttiini vaan. Tehdään tämmönen twisti. Ja 4 senttiä kettua. Siitä lisätään jäät. No, sitähän mennään. Olisiko siinä? Se on hänessä. Pakkaskylmä kuplasi. Ja siivi löydään. Ja. Pitää vielä yksi maraskino kirsikka. One for the game. Siitä. Ja siitä. Yksi kettussa. Kiitoksia. Sitten maistellaan. Siis, okei, no, tästä katsottuna todella hauska niin kuin tämä värikontrasti. Mamma sieltäkin näkyy ihan hyvin. Mutta mitäs maku? Yes. Tämä on hyvä. Gini tulee todella vahvasti. Ja sitten tämä pihlajanmarja maku. Todella hyvä. Joo. No. Hei. Kiitoksia teille.